Tää on vastustelma, mutta mä voin vähän selittää tuota rakennetta. Mä olen ihan varma. Siinä tulee ensin 4 tahtia, tablat ja skittamaan. Sitten tästä lähtee niinku rumpu ja bassokomppi. Ihan straightia. Suoraan 4 biittiä. Onko levyn tekeminen monimutkaista puuhaa? No, välillä se on ja välillä ei ole. Välillä se on hyvin yksinkertaista ja välillä se on suorastaan mahdotonta. Mikä siinä aiheuttaa vaikeuksia? No, se on sen verran monimutkainen prosessi kumminkin. Ja musiikin luonne saattaa olla joskus sen tapainen, että se on vaikeasti läpivietävissä. Voidaanko sanoa, miten kauan yhtä levyä keskimäärin tehdään, sanotaan LP-levyä? Ei voida. Biittiä, mutta siinä on niinku semmonen, ihan semmoinen 4/4 syke. Vai pitäisikö soittaa 8/8? No katsotaan, kun se kuuluu. Siikataan joo. Ehkä mieluummin ehkä jotain. Aha. Mitä kaikkia levyn tuottajan tehtäviin kuuluu? Lähinnä siis se liittyy kyllä tähän käytännön puoleen, että se mitä niinku studiossa tapahtuu, niin pitäisi, kaikki mitä tapahtuu studiossa pitäisi koko ajan olla tuottajan tiedossa ja hallinnassa. Entä nämä ennakkovalmistelut ja muut sellaiset asiat? No myös niiden tietenkin. Kuinka sinä olet tullut ryhtyneeksi tähän työhön? No, mä oon vaan vuosin mittaan niin kuin eri bändien kanssa sun semmoista hengannut aika paljon studiossa ja sit mä oon enemmän ja enemmän kiinnostunut tästä. Tän jäävä sä voisit soittaa. Harri, sinä puolestasi koetat laittaa noita ääniä purkkiin, eli olet tämän levyn äänittäjä. Missä määrin sinä voit vaikuttaa tähän lopputulokseen? Se on ihan vaikea kysymys, missä määrin. Joskus paremmin, joskus huonommin, niin kuin Mossikin tässä mainitsi. Toivottavasti paremmin. Pystytkö vaikuttamaan paljon juuri oman näkemyksesi mukaan siihen, millainen niin sanottu soundi on, sanotaan eri instrumenteilla? Se riippuu paljon tuottajasta, kuinka voimakas tuottaja on ja kuinka voimakkaat intressit hänellä on, omat näkemykset. Siis se soundipuoli, niin se on ensinnäkin siis lähteehän soundi niin kuin bändistä, että miten se, minkälainen soundi on bändille, joka studiossa soittaa, että minkälaiset soittajat siinä on. Ja sitten tuottaja ja äänittäjä me yhdessä niin kuin sitten moukataan se. Syntyykö sitä paljon keskustelua yleensä? Kyllä siitä syntyy yleensä. Varsin herkullisia riitoja joskus niistä. Onko levyn tekeminen äänittäjän mielestä hauskaa puuhaa? Se on joskus hauskaa ja joskus se on hankalaa. Yleensä se on hauskaa. Poskettoman hauskaa puuhaa. Kyllä se on mieltä ylentävää. Kyllä se niinku keventää oloa paljon, kun on kertynyt sellaista painolastia tässä jonkun aikaa, kun ei ole tullut oikeastaan tehtyä mitään kovin konkreettista. Tosin pressan LP tuli tehtyä nyt ja se jo kevensi aika paljon, mutta tämä ehkä sitten niinku keventää lopullisesti sitä oloa. Levynteko on hauskempaa kuin esimerkiksi normaali keikkarutiini? No, se on niinku eri asia. Ne on kaksi asiaa, jotka molemmat niinku on hienoja asioita, mutta se tietysti on keikkaduuni on niinku, se on joka viikosta duunia ja joka viikonloppu mennään jonnekin tekemään se sama homma, että levynteko taas on tapahtuu paljon harvemmin kerran vuodessa tai jotain siihen tyyliin. Ja se tavallaan se niin kuin tietyssä mielessä se niin kuin tää oman LP:n tekeminen, niin sehän on niin kuin
siinä on mulla henkilökohtaisesti on niinku enemmän vastuuta siinä kuin keikkahommissa, jossa me jaetaan se vastuu. Vaikuttaako tämä levynteko kovasti sinun normaaliin elämänmenoosi? Mietitkö levyä aamusta iltaan, päivät pääksytysten? Kyllä mä aika paljon päätän niin kuin vaivaan sillä. Usein yllätän itseni siitä, että mä niin kuin liikaa on huolissani siitä, niin kuin miten kaikki menee, koska niin kuin se yleensä tavalla tai toisella se kuitenkin sujuu niin kuin se homma. Sinun edellinen levysi oli kovasti hyvä myynti- ja arvostelumenestys. Antoiko se jollain tavoin erikoiset lähtökohdat tämän uuden levyn tekemiselle? No, kyllä se, täytyy myöntää, että kyllä se niin kuin lisäs painetta siinä mielessä, että tulee sellainen olo, että niin kuin ehkä odotetaan enemmän kuin odotettiin siltä ensimmäiseltä LP:ltä, koska silloin ei kukaan niin kuin tiennyt musta ja mun musiikista mitään. Poikkeako tämän uuden levyn materiaali kovasti siitä edellisestä? No, mä olettaisin, että tästä ehkä tulee vähän ehjempi kokonaisuus kuin siitä ensimmäisestä. Mutta ja siinä mielessä ehkä poikkeaa, että mä luulisin, että tähän tulee niin kuin ehjempi tunnelma koko LPC. Siinä oli vähän sellaista sillisalaatti-fiilistä niin kuin siinä mielessä, että siinä oli aika paljon eri henkisiä kappaleita.